Terve ja tervetuloa uuden jakson pariin. Ennen kuin lähdetään katselemaan, mitä tässä jaksossa aletaan hommailemaan, niin mulla olisi pari pientä pyyntöä sinne katsojapäähän. Eli minun mielestä siellä on paljon semmoisia katsojia, jotka seuraa tätä kanavaa kohtuu säännöllisesti, mutta ei ole tilannut kanavaa. Niin minä toivoisin, painakaa sitä tilausnappulaa, jos teitä vähänkin kiinnostaa, mitä minä tavallaan täällä hommailen. Mulle ei hirveän tärkeää ole tuo tilaajien määrä, mutta pakko on myöntää, kyllä niitä tilaajamääriä tulee seurattua jokaisen videon jälkeen, jonka tästä ulos pukkaa. Ja minä haluaisin nähdä, että päässäänkö me 1000 tilaajan rajapyykin yli. Ja ei, minä en tule laittaa mainoksia päälle edelleenkään, vaikka me päässään sen 1000 tilaajan rajapyykin yli. Mutta kyllä se toisaalta motivoi sekin, kun niitä tilaajia aina silloin tällöin tipahtaa tuonne. Ja sitten teille vanhoille ja myös teille uusille, niin painakaa sitä tykkäysnappulaa, joko peukkua ylös tai peukkua alas. Se on ihan sama mulle, kumpaa te painatte, mutta minä tiedän, että tykkäättekö te näistä videoista vai ei. Mutta ei mulla tässä nyt muuta ollut. Lähdetään katselemaan, mitä me tällä kertaa tehdään. Tässä on nyt viikko suunnilleen mennyt viime kerrasta, kun me on täällä tallissa ollut. Ja tämä on nyt jäänyt tähän kuntoon, eli mä oon laittanut tuo purun tuonne, niin se on imennyt kohtuu hyvin tuo öljyn pois tuolta. Ja mie en käsitä, mitä mie selitin viime videolla tuosta öljymäärästä tuohon laatikkoon. Mie muistaakseni sanoin jotakin 5-6 litraa, no eihän se niin paljon mene, sinne menee 2,6 litraa. Ja joku siellä kommentoi, että orkkisöljyt ehdottomasti. Mie on taas sitä vastaan, että manuaalilaatikossa ei käytännössä ole merkitystä sille, kenen valmistajan öljyt siellä on, kunhan ne on hyvät ne öljyt. Ja luultavasti me tuun käyttämään Liquimolyn tuota öljyä nimenomaan, koska mulla on 1,5 litraa tai vähän enemmän. Minun ei tarvitse ostaa kuin 1 purkki lisää, niin me saan vaihdettua tuohon öljyt. Ja sillä mennään. Sano kuka mitä tahansa. Minun mielestä manuaalilaatikon öljy on ihan sama, mitä siellä on, kunhan se on laadukasta öljyä. Ja se on speksien vastaavaa öljyä. Automaattilaatikot minun mielestä on ihan eri asia, koska siellä on niin paljon erilaisia komponentteja ja systeemeitä. Minä en edes tiedä, miten käytännössä ne aina toimiikaan. Mutta tuo minä tiedän, siellä on ihan samat rattaat, mikä on kaikissa muissakin vehkeissä. Samasta metallista ne on tehty, mitä on tehty muukkirattaat. Melko varmasti. Pieniä poikkeuksia varmaan seossuhteessa voi olla, mutta Kiinassa on luultavasti tehty nuokin rattaat, mitkä tuolla on. Tuskin ne on saksalaisia. No joo, ei siitä sen enempää. Me ajattelin nyt alkaa laittaa tämän tuonne noin. Tietenkin tässä pitää nyt siivota ensiksi kaikki systeemit pois. Sen siivousosuuden me jätän nyt pois, mutta sitten kun aletaan laittaa noita, niin nuo pitää alkaa siirtää tuonne sivuun ja koittaa saada moottoria tuonne. Minun pitää muistaakseni vielä vettää nuo. Minä olen vetänyt kiinnikään noita pultteja. Kaikki pultit on kiinni, mutta ne ei ole momentissa. Senkin me tehdään kameran ulkopuolella. Mutta jatketaan siitä, kun aletaan vääntää noita pois ja konetta paikalle. Huomasin tuossa justis, että mulla oli GoPro tuossa kiinni. Timelapset voi olla, että meni varmaankin pilalle. Se oli just tuohon palakkiin osoitti tuo linssi, niin se oli sitten siinä. Mutta nyt tämä alkaa olla, minä sain tuon puolen jo paikalleen tuolta. Mutta tässä on nyt semmoinen, että minusta tähän tulee joku kolmiopalanen vissi. Ja sitten siihen tulee tuo kiinni. Niin mulla on nyt se hukassa, minä en tiedä mihin mä oon sen laittanut. Niin täytyy nyt alkaa sitä etsimään ja varmaan nämäkin tulee kiinni. Se pitää varmaan vielä käyttää. En tiedä pääseekö tuonne
tuolta. Ehkä sinne pääsee, saapii auaimet, saapii sen kiinni, sen palasen tähän näin. Mutta ei saatu etsiä se nyt seuraavaksi. Ja sitten tuo ihan tavallaan väärässä asennussakin, kun koko koneessa on niin näin nytte. Mutta eiköhän me saada se sitä suoristettua. Tässä olisi tietenkin hyvä, kun tässä olisi joku toinen auttamassa, kun tuo pitää tuo kartaani tuolta, tietenkään sitä ei näe tästä. Kartaani pitää saada tuolta tuohon keskelle, ja sitä ei saisi kauheasti vahingoittaa, kun tuossa on semmoinen O-rengas tuossa kartaanissa. Mie en tiedä, että mitä merkitystä sillä on sillä O-renkaalla, mutta lueskelin tuossa, että sitä ei kannata hajottaa tuota O-rengasta tuossa, että se voi olla, että se on uuden kartaaniosto sitten. Eli koitetaan saada se niin mahdollisimman sievästi sinne sisälle. Mutta mielellä nyt ettiin sen palasen, jos minä vaan löytäisin sen jostakin. Se oli tosiaan tuo palanen, mikä mulla oli jäänyt laittamatta tuohon kiinni. Näköjään sen sai siihen ihan hyvin. Se tuli 40 newtonia plus 90, ja sen takia mulla on tuossa noita merkkejäkin, että minä olen tiennyt, mihinkä minä olen vetänyt ne kiinni. Mutta nyt olisi tuo kaikista hankalin vaihe. Sitten tuolla alla on tuo vaihteiston alakiinni, se pitää saada tuonne reikään asti menemään, mikä on tossa noin, tuo keskikohta. Ja sitten samalla pitää painaa tuo kartaani tuonne kulmavaihteeseen, vai mikä tämä nyt on, transferboxihan se on englanniksi. Mutta me täytyy joku saada kaveriksi tähän, ei tätä yksin oikein kehtaa alkaa tekemään, että joku voisi työntää täältä vähän tätä tuolta noin. Ja minä tuossa säikähin jo, että jarru, ei vaihteistoöljyä tippassu, mutta se olikin näköjään jarrun estettä, mikä mulla tulikin tuolta. Tai kytkin nestettä, jarrunestettähän se on samassa, ne on kytki ja jarru, mutta tuo oli kytkimen, muistaakseni tuo letku, niin se tippasi nesteet tuonne alas. Niin. Mutta ei siinä, täytyy alkaa nyt soittelemaan tässä läpi jotakin kaveria tähän ja katsomaan, jos saataisiin laitettua tuo kone tuohon paikalleen. Kone olisi nyt paikallaan, se lipsahti sinne oikeastaan tosi helposti tuo kartaanikin, kun pani vaan tuon tunkin. Otan tuon valo pois tuolta, niin se ei häikkäsi tähän. Tosiaan tuin tuolta alhaalta tunkilla niin se nousi nätisti. Ja sitten samanaikaisesti kun kartaania tuolta pääsi kartaanin käsiksi tuolta, niin tuolta pystyi nostamaan sitä. Ja se lipsahti sitten, kun se meni oikeaan asentoon. Minä sain sen ensiksi pantua siihen, siinä on semmoinen tappi siinä päässä, sen, minkä kartaani tulee kiinni, niin se meni kyllä siihen nätisti ja sitten se vaan lipsahti sinne paikalleen, kun sen sai oikea asentoon tuon moottori. Mutta nyt se on paikallaan. Ainoa huono puoli tässä on se, että kun yksin teet, niin vetoakselit ei ole nyt. Täältä puolelta vetoakseli olisi menossa paikalleen, mutta kun tuohon pitää nyt vaihtaa tuo pää vielä, tämä nivel, niin se joudutaan käyttämään poissa tuo vetoakseli. Samoin kuin tällä puolella on nyt, tämä vetoakseli on täällä, niin tätä ei saa mitenkään tuonne nostettua, niin meidän täytyy käyttää tämä koko pakka taas täällä pois. Mutta minä en tiedä, että luultavasti tässä ei mene kulmat sekaisin. Minä en tiedä, että onko nuo sääjettävät. Onpa tietenkin. Nuo on sääjettävät. Eli jos me saataisiin käytettyä tuo alapallon nivel pois tuosta, no se oikeastaan riittää. Ja sitten raietangon pää tuolta, niin meillä ei menisi kulmat sekaisin. Mutta katsotaanpa, onko tuo alapallon nivel itse asiassa semmoinen, että tuo pitäisi vaihtaa. No sitähän ei tiedä, se pitäisi katsoa samalla tuo alapallon nivel, että kannattaako se vaihtaa sitten samalla. Kun minä haluaisin lähteä kulmansäätöön tämän kanssa, se maksaa sen 100 euroa kuitenkin aina taas lisää, niin täytyy nyt katsoa, että miten tämän kanssa tekee.
Mutta me ollaan nyt värkkään tuon putken kanssa. Me otan nyt tuon moottorinostimen pois. Sen jälkeen me vähän kaikki muukin pois. Ja pääsen, jos tuo menisi tuo putki tuolta, tuo on aika iso tämä reikä. Jos se sattuisi menemään tuolta alta tuonne, että me saataisiin se menemään tuonne. Ja nyt sillä on hyvin tilaa hitsatakin se muutamalla pisteellä kiinni. Ja jos se vielä tulee pois sieltä sen jälkeen, niin sitten me ollaan selvillä vesillä. Mutta nyt aletaan kokeilemaan saada tuo putki. No niin, ja täältä pääsee sitten tuonne noin. Pitää vaan nostaa tuo putki nyt paikalleen tonne noin. Ja sitten alkaa hitsailemaan sitä. Pitää jollakin yrittää tukea vaan tuonne, että kun eihän sitä pysty pitämään samaan aikaan kun hitsaa, niin pitää nyt yrittää saada sellainen tuettua jotenkin se tuonne. Mutta kyllä se näköjään menee. Toivottavasti se tulee vielä poiskin tuolta sitten, ettei tarvitse kartaania käyttää pois. Koska tuo on sen verran iso tuo pää tuossa, mikä on tuolla, että se tuskin tulee sieltä pois, mutta aletaanpa hitsailemaan ja katsotaan, saadaanko me pois sitten se sieltä. Sitten jos pitää kartaani käyttää pois, niin pitää käyttää putki pois ja tuolla on tuo kartaanitunneli, suojasysteemi ja kaikki, niin voi olla kohta mielenkiintoinen ottaa pois, mutta ei se autako nostaa autoa sitten vähän ylemmäksi, jos tuntuu tuota peräpäätäkin. Olisi niin kiva, kun olisi nosturi. Se olisi siitä nyt kiinni ja sitten se on tuolta kiinni, niin pääsin tuoltakin sain hitsattua kiinni. Ja sitten se on tuolta toiselta puolelta nyt kiinni. Nyt se pitää olla suht koht hyvin kiinni tuo. Niin katsotaan, palataan ottaa irti tuo ja katsotaan, jos me saataisiin vaikka hitsattua sitä. Mutta epäilenpä, että joutuu purkaan tuon kartaanin pois. Kone pois ja sitten se sai pois tuon systeemin tuolta. Hirveän ylväminen just oikeassa asennossa tulee ja piti ottaa vielä se kiinnikekki pois. Tavallaan tuo kumijuttu pois ja sitten se mahtui tulemaan. Mutta kyllä se sitä näköjään tulee sitten pois. En minä jaksa tuota kartaania alkaa käyttää irti. Se on ihan hirveä homma. Helpompi kun tuo moottori oli irti tuossa, niin se on helpompi laittaa takaisinkin. Mutta ei siinä. Nyt pitää alkaa vaan hitsaamaan tämä kiinni ja se on sitten siinä. No niin, se olisi siinä ja kohtuu paksu saumahan siihen tulee, kun sitä hitsaa tuolla isolla virralla ja paljon lankaa tulee, mutta aivan ok sauma minun mielestä tuli ja varmasti pysyy kiinni, kun se kävi kokonaan punaisena tuo ympäristö tuosta. Niin. Mutta ei siinä. Se on nyt valmis. Sitten se pitäisi vaan alkaa periaatteessa laittaa tuonne takaisin tuonne autoon. No niin, tältä kertaa lopetellaan tähän ja nyt on kaikki valmista sitä varten, että me saadaan laittaa tuo kone nyt takaisin tuonne paikalleen, koska kerran piti vielä kerran käyttää pois siitä. Onneksi ei ollut kova homma. Putki on nyt valmis. Seuraavassa jaksossa aletaan starttaa tuota autoa melko varmasti. Tässä ei niin hirveästi ole enää hommaa, että me saadaan tuo auto käyntiin. Mutta jos olet tähän asti katsonut tämän videon, niin muista painaa tilausnappulaa, jos et ole jo tilannut kanavaa. Ja paina niitä peukkaa ylös tai peukkaa alas, niin me tiedän vähän, tykätäänkö näistä vai ei. Mutta ei siinä. Tällä kertaa morjens.